Oikein hyvää maanantai huomenta. Mitäs sitä kello on? 9 ja mä oon just käynyt ruokakaupassa. Huikeeta siis. Meikäläinen on ehtinyt tehdä jotain näinkin huikeeta näin aikaisin. Tossa mä herättelin mun kämppistä. Ja se lupasi, että se lähtee kohta kouluun. Katsotaan, onko se lähtenyt. Mä löytin ikas vaikka satasista vetoa, että se ei ole lähtenyt kouluun. Ei vittu. Milloin saatte nyt nousta? Halo? Hyvää yötä ja hei. Jäbä, munkin puhelimesta lähti herätykset päälle, vaikka niinku mä oon ollut hereillä monta tuntia. Holy shit dog. Joku on laittanut mulle, okei. Okay. Mä luulen, että sä olit laittanut WhatsAppin. Mut hei, oot sä niinku hereillä? Ajattelin, että sä lähtee kouluunkin. Siis ihan kuin jotain esiteiniä herättelis täällä. Kiva, että meitsillä on täällä niinku oma tämmönen pesti. Pitää herätellä näitä nuoria täällä talossa. Huikeet. Fun fact. Philips Wake Up Light herää luonnollisesti. Luonnollisesti todistettu toimivan. Ainoa herätysvalo, jonka teho on kliinisesti todistettu. Philipsin kehittämä yli 100 vuoden kokemus valaistuksesta. 92% käyttäjistä on sitä mieltä, että se helpottaa sängystä nousemista. I call this bullshit. Kello on 12.41. Tuntuu niin oudolta aina välillä elää tällaisia superpitkiä päiviä, kun on ollut tosi aikaisesta hereillä. Ja mä tykkään tällaisista pitkistä päivistä, mutta kun mä oon niin huono, menee aikaisin nukkumaan. Ja sit siinä käy silleen, että mä väkisin nukun just jotenkin 10-12. Ja sit tuntuu, että puolet päivästä menee hukkaan. Ja se on tosi ahdistavaa. Vaikka mä niinku ois tekemässä mitään, niin silti se tuntuu niin turhalta. Mutta joo, keskustassa käy tuolla poliisi. Se tuntuu, että tulee linnareissu ihan just, kun ne kattelee, kun joku jätkä selittää itse kameralle tää, kun se ajelee. Tuolla on muuten Burger King. Ei se varmaan näy, mutta se on tuolla. Sinne ei ole enää jonoa. Viime kyllä. Ajelin tuossa vähän ennen 11 ohi, niin ei ollut jonoa, eikä muuten nytkään. Vaikka luulisin, että olisi kunnon lounasruuhkat tai jotain, mutta ei ole. Ei ole vielä sielläkään tullut käytyä, mutta pitää varmaan joku päivä. Mä en ole koskaan varsinaisesti liputtanut Burger Kingin puolesta, mutta kyllä se niin kuin on pakko käydä, kun semmonen on Suomeen tullut. Tietysti olisi toi Starbucksikin tuossa vielä koettavana, mutta siellä on kuulemma vieläkin jonot, että mä en edes vaivaudu paikalle. Jotkut veli-venäläiset juoksentelee täällä suojateillä, vaikka heillä on punaiset valot. Tää on niin tätä. Tervetuloa Helsinkiin. Mut joo, ehkä mä laitan tän kameran veke tästä. Ja eiku itse sen laitakaan. Mulla onkin teille asiaa vielä. Mulla meni puhelimesta näyttömäiseksi. Mun näyttää. Tää on niinku tosi jees tässä ajaessa tehdä näitä asioita. Mä en tiedä, mitä se näkyy. Mutta siinä on näyttö on aivan sirpaleena. Ja se oli viimeinen niitti mulle eilen. Se tippui, kun mä laitoin kenkiin jalkaan tai vedin sitä vähän paremmin jalkaan. Niin 10 sentin korkeudesta tietyssä kulmassa osu menevään. Ja sit sieltä tuli ihan törkyset skraadut siihen näyttöön. Siis se oikeesti se halkesi ihan kokonaan. Se toimii, mut mä en jotenkin raaskis mennä vaihtamaan sitä. 80 euroa maksaa vaihdattaa se. Tietysti sen voisi vaihdattaa itse, mut mä en siihen lähde. Ja toi oli vaan nyt semmonen hyvä tekosyy ja pääsy kautta oikotie onneen. Nyt mä voin ostaa uuden puhelimen. Mun on pitkään jo, mä oon suunnitellut, että mä ostan uuden puhelimen, koska mulle niin kun älypuhelin on itse koen tarvitsevani sitä, ja mä olen itse jotenkin päätynyt siihen tulokseen, että esimerkiksi iPhone on ihan törkeen hyvä minun käytössäni muun muassa. Mulla on ollut iPhone 4, joka on sekin sitten lahonnut käytössä, koska siitä on mennyt toi vibra rikki, ja sit siitä ei kuulu siitä kuulokkeesta mitään, kun puhuu puhelimeen. Siitä ei kuulu mitään, joten sekin on käyttökelvoton. Mut iPhone on ollut mulle semmonen puhelin, joka tyydyttää mun käyttötarpeet täysin, joten mä luulen, että se on iPhone, minkä minä nyt seuraavaksi hankin, ja 5S.
Ja mä löysin sellaisen itse asiassa tori.fi-nimisestä palvelusta. 200 euroa kaupasta halvemmalla, tai niinku halvemmalla kuin kaupasta. Ja se on vähän epäilyttävä tapaus, koska kyseistä puhelinta myy joku nainen jossain Helsingissä Aurinkolahti-nimisessä paikassa. 200 euroa halvemmalla kuin kaupassa, ja sen selitykset oli aika hatarat sen suhteen. Mä kysyin sieltä, mä laitin sille viesti, että moi, että miksi sä myyt, että mä olisin kiinnostunut, ja että miksi ihmeessä sä hyvä ihminen myyt tällainen halvalla. Ja oli vähän hatarat selitykset siihen, että oli saatu jostain semmonen puoli, mikä itse halusi, ja jotain tuommoista ihan yhtä typerää. Mutta mä oon muuten bussikaistalla, tää on tosi jees. Mutta niin, se puhelin on siis täysin uusi ja se on paketissa. Ja mua hämmentää, että se oikeesti, se on 32-giganen 5S ja se myy sitä 200 euroa halvemmalla, mitä kaupassa sen saa. Ja niin kuin mä sanoin, sen perusteet myydä se on tosi hatarat. Mutta ei siinä mitään, siis se myyntikuva on semmonen, mitä se ei ole ottanut netistä, ainakaan Googlen perusteella. Ja mun oli pakko rupea tekemään pientä background checkiä, koska näitä hupimyyjiä on niin paljon liikenteessä nykyään. Ja mä en halua, että multa koijataan 500 jotain euroa. Se on kuitenkin hyvin paljon rahaa. Mutta se on diili, joka vaikuttaa liian hyvältä ollakseen totta. Ja se on kyllä menossa, mä olen menossa varmaan tsekkaamaan sen kyllä. Mut mä haen ton mun kämpiksen vilin, koska musta tuntuu, että se Hono Suomi vastaaja, joka mulle laittoi viestiä, että joo, kertoo ton tarinan, niin se oli vähän sen verran Hono Suomea. Mä haluaisin olla rasismi, mut ku ihan oikeesti pakko vähän suhtautua varauksella näihin. Niin. Mennään kattoo, ettei se vedä mua lihoiksi ja myy sitten lähikaupan lihatiskille sitten eetusetää ulko-sisäfileenä, niin kuin eilisessä VR-videossa tai VR:n junassa kuvatussa videossa ilmeni, kun se selitti se ravintolatyöntekijä ihan puuta heinä. Mut joo, nyt on kyllä niin kaukaa haettu juttu, että haetaan nyt se mun kämppis, jos se olisi ehkä herännyt, ja lähdetään fileeroimaan itsemme, jos se puhelin nyt olisi siellä. Musta tuntuu, että se ei ole siellä, ja me mennään todella pahana ansaan. Back home. Monta tuntia vierähti, ihan siivillä. Takas siihen keissiin, mistä mä aikaisemmin puhuin. Eli tämä neiti, minä myyn iPhonein halvalla. Koska se oli niin halpa, niin totta kai mun rupesi niinku hälytyskellot soimaan sen suhteen, että mun on niinku varmasti pakko nähdä se. Siis se ihan oikein kutsui mut niille, että hän on tänään paikalla, että mä voin mennä sinne katsoa sitä puhelinta ja ottaa sen siitä sitten. Ja se oli vähän silleen, mun rupesi niinku hälytyskellot soimaan, että onko tää niinku joku tämmönen, että mä menen sinne ja mut suunnilleen raiskataan ja rahat viedään tai jotain. Mä sitten yritin ehdottaa silleen, että moro, mä olisin tulossa mun kämpiksen kanssa sinne ja tuu sinne vaikka kerro osoite, niin me ajetaan siihen alaovelle, niin tuu siihen näyttää sitä ja jos se on hyvä, niin mä otan sen ja näin. Ja sit meni hetki, yllättävän pitkään, se vastasi kaikkiin mun muihin viesteihin tosi nopeasti. Mä siis käytin sähköpostilla näitä juttuja läpi, niin sit se laittoikin mulle, että oho, sori, että tossa tuli yksi tyyppi ja sit se tarjosi tosta niinku miten se sano, sillä oli myynnissä kaksi iPhonea sillä samalla tyypillä, toinen oli 16 giganen, toinen 32 giganen. Mä en sitä 16 gigan myyntiilmoitusta ollut bongannut missään vaiheessa kyllä mistään. Ja se sanoi mulle vaan, että hei, joo, että kun tänne tuli yksi tyyppi, joka oli tulossa ostamaan sitä 16 gigan muistilla oleva iPhone, niin se sit halusikin 32 gigaa sen, niin mä voin estää sitä ja mä myin sille sen, sori. Mä olin silleen, aha. Sit se niinku loppui siihen. Eli siinä vaiheessa, kun mä rupesin oikeasti ehdottamaan, että okei, että mä oon nyt tulossa, että mä tuun siihen alaovelle, anna osoite, niin ei se sitten antanut ja se oli siinä. Mutta siis pitää, muistakaa se, että jos te netissä shoppailet, että se on oikeastaan melkein ihan mitä vaan, se on oikein niin helppoa ihmisten huijata siellä. Ja toikin oli semmonen, että se olisi voinut olla ihan legit ilmoitus, mutta sitten taas huomasin, että se myi samaan aikaan sit huutonetissä. Siksi mä kyselin sit niin paljon, koska se myi huutonetissä samalla jotain Samsungin puhelinta, joka oli ihan uusi. Ja silloin kaikissa niissä tuotteissa sillä oli kuva, niin sillä oli kuitti niissä vieressä. Niissä kuiteissa on se takuutodistus. Ja nehän annetaan tietylle nimelle silloin siinä ostovaiheessa, kun ne kauppiaat kysyy, että mille nimelle laitetaan. Niin niissä vaihteli ne nimet. Siellä oli kaikki suomalaisia, jotain Jereä, ja sit oli Millaa, ja oli Molla Maariaa, ja ties mitä kaikkea. Et se on vähän silleen, että mitä kautta nämä puhelimet on hankittu? Mitä te myytte? Mut joo,
pitää muistaa se, että on vähän varovainen sen suhteen, mitä tekee netissä niin kuin noiden ostojen suhteen. Ja tori.fi on varsinkin vähän petollinen, kun siellä ei ole mitään tunnusta silleen, että missä näkisi niin kuin sen maineen, toisin kuin Huutonetissä, mutta Huutonetissä sä käytännössä voit ostaa itsellesi positiivisen maineen ja hyvän maineen, joka on ihan täyttä bullshittia. Huutonet oli joskus hyvä, ei enää, just ton takia, että sä voit rahalla ostaa itsesi tavallaan sinne silleen uskottavaksi myyjäksi ja luotettavaksi myyjäksi. Mut joo, sellainen päivä tänään. Kello on nyt 4:30. Ja mä luulen, että tänään ei tule tapahtua enää mitään. Mulla olisi tossa huomiselle, mun pitäisi nauhoitella vielä yksi päihdelinkkivideo. Mä en tiedä, onks musta siihen tänään. Mä olenkin ihan poikki. Voi olla, että mä en nauhoita sitä tänään, mä nauhoitan sen huomenna aamulla. Se on vähän joko tai. Mutta se siitä. Kiitos, että katsoitte. Toivottavasti piditte. Tää oli vähän tämmönen maideen henkinen pätkä, mutta siitä ei kuitenkaan ollut. Näitä on kiva tehdä tällaisia, on monta klippiä yhdessä. Toivottavasti tekin tykkäätte. Nähdään taas huomenna. Moi.